Morjesta kaikki ja tervetuloa taas uuden ratabongausvideon pariin. Me ollaan tänään Kontiolahdella Vierävänniemen ysiväylisellä frisbeegolf-radalla. Täällä olisi 9 väylää pelattavana. Ollaan täällä keskellä perinteistä metsikköä ja väylät näyttää olevan vähän tämmöistä pururata-tyyppistä. Väyläopasteiden koko on ainakin iso. Sanotaan, että vaikea olla näkemättä, että mihin on menossa. Ykkösväylä 52 metriä. Kori saattaa näkyä tuolta puitten välistä. Pitää varmaan zoomailla, että jälkeenpäin näkyy paremmin. Tässä on varmaan suuri riski, että heittää liian kova. Ainakin ollaan ringissä. Oli se vähän pitkä. Jaa. Siinä oli holarirunia, mutta näköjään palkinnoksi mä saan sitten tämmösen 7-metrisen putin ja on lämpänyt puttia tuossa nolla, että katsotaan. Ja ei! Täällä on muuten obsidianin korit, niitä näkee täällä Joensuun seudulla vähän enemmän. Niistä on ehkä monella oma mielipiteensä, mutta en mä syytä tätä koria silti tosta missistä. Väylä numero 2. Itse asiassa vähän niin kuin sama kaava jatkuu. 50 metriä kori näkyy tuolla, toivon mukaan kamerassakin. Eli pieni, ihan pieni kämmenneppi pitäisi riittää tähän. Katsotaan, jos nyt ottaisi sitten se birdinkin, kun toi äsken ehkä vähän jäi syömään miestä. Päivä ensimmäinen fore. Mennään sille. Joo, nyt tehtiin aika pahasti itselleni. 50 metrin väylää näin paljon ongelmia. Jaha, väylä numero 3. Helpot birdit missattu. Eihän niitä nyt ole kiva ottaa, niin onpahan vähän enemmän haastetta taas kierroksella. 86 metriä kori tuolla suoraan eteenpäin. Mitähän heittoa tää nyt suosisi? Onkohan tuolla tommonen hyssegäppi? Kokeillaan ehkä mennä hyssegäppiä, en mä tiedä onko se siellä olemassa. Koreista itse asiassa sen verran, että täällähän aikaisemmin oli discatcherit, mutta ne on vaihdettu noihin obsidianeihin, mikä on itse asiassa ihan hyvä asia, koska ne oli ihan hirveässä kunnossa noin discatcherit, niin onneksi täällä nyt on ehjät korit, niin se on tosi kiva juttu. Jaha. Olisiko päivä eka birdin aika? Liian ylivakaa. Joo, ehkä se kakkosessa. Jaha, aika vajaaksi jätetti. Katsotaan, pistäisikö pitkä putti sisään. Ei riitä fade. No, paria taas kortti. Ei näköjään liikaa birdit kiinnosta. Se mikä on itse asiassa sanottava radasta, niin siirtymät tosi lyhyitä. Sanotaan, että jos täällä olisi enemmän yleisöä, niin ehkä liiankin lyhyet. Tossa näkyy kori. Tossa näkyy, että nelostiin kyltti. Tossa onkin jo nelostii. Eli jos täällä olisi enemmän väkeä pelaamassa, niin saattaisi olla vähän inan vaarallinen. Sanotaan näinpä. Väylä numero 4. Nyt päästään oikeasti haastavalle väylälle. Oranssi panta ehkä näkyy kamerassa tuolla kaukana. 92 metriä, pitäisi päästä aivan luotisuoraan. Katsotaan, saisinko tätä MD1 flippaamaan nuolista tätä vasenta puolta. Ja flippaisi, niin katsotaan miten käy. Flippahan vähän enemmän. Ihan siedettä, ollaan ainakin väylällä. Joo, väylähän on pari metriä ylämäkeä, joten sekin selittää, miksi tämä MD1 ei halunnut oikein flipata. Tosi pieni rakonen, mistä pitäisi päästä läpi. On puut kyllä ilkeästi. Vähän pelottaa kyllä tämä heitto. Itse asiassa otetaanpa täältä. Pääsee hyssen kautta heittämään.
Ei pitänyt antaa antsaa tohon kiekkoon. No, hyvä leijappi paari. Jatketaan seuraavalla. Älkää piirtäkö korei. Se ei ole teidän omaisuutta. Väylä numero 5, 61 metriä. Kori näkyy suoraan eessä. Voisi jotenkin kuvitella, että tähän tulee hole in one ainakin joskus. Kuulin juttu, että kaikki muu paitsi birdie on tässä ihan sontaa, niin katsotaan, käykö mulle just silleen, että mulla tulee se sontaheitto tähän. Yritetään standstillä. Nää ei ole hirveän hyvin sujunut kyllä viime aikoina. Heidilainen popparilla. Vähän flippasin ton kyllä yli. No, on se rinkiputilla kuitenkin. No ei se kyllä nyt ihan 7 metriä ollut, mitä mä valehtelin tosta äsken. Otetaan romut pois eestä ja mitähän mä sanon? 4 tai 5 metriä tää putti. Tää niinku pitäisi ehdottomasti laittaa sisään. Olipa ujo, mutta sisällä. Otettiin birdie. Väylä numero 6, 69 metriä. Tässä vaiheessa jo sanottava, tosi mukava, kun nämä väylät on kuitenkin avoimia. Selkeä linja, ei ole liikaa niinku pöheikköä ja muuta. Toki kun tämä on tämmöistä kangasmetsää, niin tämä pysyy helpommin tämmöisenä fiksuna. Niin vaikka täällä ei paljon pelaajia käy selkeästi, me ollaan tässä ihan keskellä päivää, 12:30 kello viikonloppuna, niin ei täällä ketään muuta nähty. Rannalla oli muutama ihminen. Tuolla on siis hiekkaranta itse asiassa ykkösen parkkipaikan vieressä ja löytyy 6 kappaletta beachvolley-kenttiäkin ja bajamajat ja muut vastaavat. Eli ihan mukavassa kunnossa on niin kuin kaikki fasiliteetit tämmöiseksi ysiväyläiseksi. Mut katsotaan, haluaisiko tää feloni forereittiä mennä tonne mukille. No, tuurilainen laivatkin seilaa, kuten myös amatööri frisbee golfaajat. No niin. Joo, hyvä puu oli tässä, niin eihän tässä tarvii muuta kuin nostella birdi sisään. Kuten sanottu, amatööri frisbee golfaaja tarvii aina aimoannoksen tuuria mukaan. Väylä numero 7. Kori on paikallisoppaan mukaan ton pöheikön takana vasemmalla. 80 metriä pitäisi heittää ja suora aika feidaa. Yritetään heittää tuohella, mutta pitää myöntää valmiiksi, että saattaa olla liian ylivakaa tähän, mutta kokeillaan kuitenkin. Toi on liian sisällä. Meneekö läpi? Ei mennyt. Eli paaria taas. Joo, ei paljon birdia tosiaan täältä tehdä. Jos vaikka ton leijapin tonne sais. No se olikin jo vähän puolittainen runi. Nostellaan paari. Ylimielinen reppu selässä putti. Meni siis. Paaria korttia kohti seuraavaa. Jaha, väylä numero 8. Väylä onpa sitten vähän tuhrittu, mutta 110 metriä vissi. Kori ei kun näkyy just ja just kun tälleen varpailleni niin on. Polkuu vaan alaspäin. Ja ei voi kun toivoa parasta. Tosi vaikea heitto kyllä se rehellisiä olla. Katsotaan jos MD:llä yritän vaan rento, tikkusuora heitto vaan, niin jos se lähtisi vaan uimaan tonne alas niin sanotusti. Ei se kyllä hyvä heitto ollut, mutta katsotaan jos sitä ehkä paarin tekisi. Joo, sanotaan, että se paarin tekeminen onkin pikkasen vaikeampaa, mitä mä odotin tuolta tiiltä. Sanotaan, että te näette korin, mutta mä näen korin tällä hetkellä äärimmäisen häilyvästi. Ei ole kyllä oikeasti hirveästi gäppeä, mistä mennä, mutta jonkinlaista hyppyputtia tästä pitää yrittää vaan. Metikö läpi? Ei
vitsi. Nyt on vaikea ottaa paari. Juu, kyllä nyt ajetaan vaan leijapata tuohon mukin alle ja lähteä pois. Se on bogi, valitettavasti. Viimeistä viiä. Ei ole rataa itse asiassa kierretty kuin 40 minuuttia, 45 minuuttia. Ja tässä kuva tässä, niin tähän on vielä paljon hitaampaa mitä normaalisti. Niin aika nopea kierros ollut. Pääosin väylissä näkee hyvin missä kori on, eikä tarvi pelätä niin kuin, että olisi sokkoväyliä tai mitään. Kasiväylä nyt on vähän sokko ja sitten toi, oliko se seiskaväylä mikä sinne ylös heitettiin, niin on sokko. Mutta käy katsoa, että siellä ei ole ketään, niin sitten on ihan niin sanotusti turvassa, ettei tarvi pelätä sen suhteen. Ollut kyllä mukava rata pelata. Ihme ja kumma, ei oikein noin birdit on vaan maistunut, että ei ole kuin yksi alle näköjään tällä hetkellä. Mutta katsotaan, jos tästä vielä saisi toisen. Yi vitsi. Se on varmaan sen verran pitkällä, että me ei oteta sitä birdia, mutta ei se mitään, hyvä heitto. No, pitkäksi häntä on mennyt, kuten voi olettaakin. Kun tommosella voimalla lähti toi fore. Katot, jospa tää olisi viimeinen heitto tälle kierrokselle. Ei. Ei kelvannut tällä kertaa. Päätetään tääkin väylä valitettavasti paariin. Loppufiilikset tästä radasta. Tosi mukava, aloittelijaystävällinen, selkeät väylät, tosi hyvät noi designit, että missä on niinku seuraava väylä. Väyläopasteetkin on ihan törkeän isoja, en ole nähnyt missään noin isoja, että kyllä niinku ilman lasejakin näkee niin sanotusti, vaikka olisi huono näkö. Mutta ihan loistava tämmönen ratabongauskohde täällä Joensuussa, tai anteeksi, Kontiolahdellahan me ollaan, mutta kuitenkin Joensuun vieressä, niin ei voi kuin suositella, että jos tästä menee ohi, niin kannattaa 5 minuuttia, päätieltä taitaa olla vaan tää rata kutakuinkin, niin kannattaa koukata tänne pelaamaan, että en voi kuin suositella. Mutta pelillisesti -1, jos laskin oikein, eli ei mitenkään hirveän loistavaa, mutta onneksi tässä on enemmän tarkoitus, että näet tätä radan kuin meikäläisen pelaamista, niin se ei haittaa. Mutta kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi kerralla. Tos moro!